avataanpas tämä. Ehkä täällä on kukkia tai ruusuja tai jotain. Ei. Neljä kalapuikkoa! Kalapuikkoa! Ne on tehty 2 kilon siiasta! Demonisesta kalasta! Poliisi! 4 kalapuikkoa! Minä sain 4 kalapuikkoa! Päästä minut Kari Kränni, ennen minulle vaima! Ei, pakko saada ylimiehen ainoa heikkous on 2 kilon siiasta tehnyt mystiset kalapuikot. Pakko saada, ei, myrkkyä, antidootti, grandimehu, mystinen grandimehu, varataan minut kryptoniitista, eli kananiumista. Selvästi trollimiehen ja kuvalaudan pimeyden valtiani juona. Pystykorvani Adolf. We are the Russian Space Star.